Tehdään ensin tämä pullataikina ja mä oon mitannut kaikki ainekset tähän valmiiksi. Eli tässä on 1 desi kasvisrasvaa, juoksevaa kasvisrasvaa. Ja tässä on 6 desiä vehnäjauhoja, jonka olen mitannut valmiiksi. Eli laitetaan sitä. Niin laitetaan ensin tänne melkein kaikki nämä vehnäjauhot. Sinne jäi pohjalle vielä vähäsen. No niin. Ja sitten laitetaan sinne kardemummaa. 2 teelusikallista. Jäi vielä. 2 teelusikallista kardemummaa. Sitten laitetaan sinne 1 kuivahiivapussi, joka painaa 11 grammaa. Yksi kuivahiivapussi. Sitten laitamme sinne 0,5 teelusikallista suolaa. Noin. Ja sitten sinne tulee sokeria. 1 desi. Noin. Sekoitellaan kunnolla. Eli siellä on nyt vehnäjauho, kuivahiiva, sokeri, kardemumma ja suola. Sekoitetaan kunnolla sekaisin. Noin. Sitten mulla on tässä tätä valmiiksi olen mitannut, että tässä on lämmintä vettä plus 42 asteista. Niin laitetaan 2,5 desiä tätä vettä tänne. Noin. Ja tätä mä en enää tarvii, vaan mä alan käsin laittelemaan pyörittelemään tätä näitä. Mä yleensä teen aina tämmöisen pienen taikinan. Mulla ei mahu pakasteeseen mitään pullia hirveästi, niin siellä on muuta ruokaa syksyn sadosta kerättyjä ja on tehnyt hilloja tai soseita, joissa ei ole paljon sokeria, mutta sitten mulla on myös kellari ja sinne on tehnyt hilloa ja näin. Sitten tähän laitetaan tämä rasva, eli 1 desi kasvisrasvaa. Ja sitten lisätään näitä vehnäjauhoja.
Täällä on nyt se 6 desiä vehnäjauhoja. Ja nyt tää rupeaa tuntumaan siltä, että mä en laita tänne enempää vehnäjauhoja. Ja nyt mä vaivaan tätä tässä, niin tää on muuten aivan ihana. Tää on aikoinaan Tuppervaralta ostanut tämän astian, niin tää on kyllä vaan niin ihana tässä tehdä. Eli mä vaivaan tätä nyt tässä 10 minuuttia. En lisää yhtään jauhoja. Toi 6 desiä saa riittää. Eli vaivailen tässä nyt tätä taikinaani noin 10 minuuttia. Nyt rupeaa olemaan 10 minuuttia. Mä oon tätä tässä vaivannut. Ja tosiaan niin tää on mukava tehdä vaikka joka päivä tämmönen pullataikina, koska tää on mun mielestä tosi nopeeta ja ainut vaan, että tää vaivaaminen vie aikaa. Mutta tää on niin hyvän tuntunen nyt. Tää irtoo kädestä, tää irtoo täältä vuokasta, tai kulhosta. Tää ei ole liian kova taikina ollenkaan, vaan tää on juuri sopiva. Nyt mä jätän tän tähän kohomaan puoleksi tunniksi. Ja laitan sen tonne uuniin, joka ei ole päällä, vaan se on vedoton paikka. Nyt laitetaan sitten tonne vähäksi aikaa nousemaan. No niin, nyt mulla on tässä pullataikina, pieni pullataikina noussut. Eli tämä munaton ja maidoton pullataikina. Ja tää on ollut nyt puoli tuntia tuolla. Niin nyt mä teen tästä yhden tangon vaan. Eli tehdään noita pyöreitä pullia tästä ja sittenhän siitä voi sen jälkeen, kun se on kohonnut, niin tehdään vielä mitä vaan, mutta nyt tehdään ensin pyöreitä pulleja. Ja kun tää on tämmönen pienempi taikina, niin minä vaan teen tästä tämmösen tangon. Pitkän tangon. Nopeeta. Näin. Laitetaan puoliksi. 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 Ja sitten 3 osaa. Eli 12 pullaa tulee. Sitten vaan pyöritellään. Mä siirrän pikkusen näitä pois tästä, että tulee kameraan nää. Niin. Tässä ei hirveästi tarvitse jauhoja, kun tää on niin hyvä tää taikina. Niin näin. Pyöritellään. Ja laitetaan pellille. Painetaan ja sitten kupristetaan vähän tuota kämmentä. Noin.
on pullat pyöritelty. Ja koska mä teen noita rahkapullia, niin mä laitoin 6 vaan pellille, että mahtuu sitten, kun nämä on vielä, laitan nyt uudestaan tonne nousemaan, niin sen jälkeen mä painelen ne, kun on noussut, niin tämmöisellä lasitölkillä niin niihin koloon ja sitten täytetään rahkalla. Ja nyt voidaan sillä aikaa, kun nyt tää kohoaa, niin tehdä sitten se rahka täyte tähän. Eli 2 pellille tuli 12 pullaa tulee tästä taikinasta. Ja nyt annetaan sitten, mä laitan nämä takaisin tonne uuniin, siellä on lämmintä vettä pohjalla. Uunihan ei ole siis päällä, vaan se on vedoton paikka, niin nämä nousee tosi hyvin siellä aina. Ja tässä voi muuta sitten touhuta tässä keittiössä. No niin, nyt tehdään sitten rahkapullille täyte. Ja mitataan, nollataan toi. Mulla on tässä tämmönen 500 grammaa rahkapurkki. Niin mitataan tänne. Mä nyt laitan tällä desimitalla tästä näin, niin mä otan tästä 300 grammaa tätä rahkaa. No. Noin. Ja tänne purkkiin niin pari desiä. Tää on hirmu hyvää, tää ei ole mikään maksettu mainos, mutta tää on tosi edullista tää rasvaton mieto-maitorahkat. Mähän teen paljon smoothieita, niin tässäkin tosiaan on rasvaa vain 0,1 grammaa ja proteiinia 10 grammaa 100 grammassa. Ja tää on tosi hyvää. Ja tämän lopun mä sitten syön marjojen kanssa. Näin. Mä oon säästänyt näitä rahkapurkkien tai viilipurkkien kansia, niin nämä on niin kätevät, kun laittaa tänne sitten jääkaappiin takaisin. Näin, nyt siellä on 300 grammaa rahkaa. Ja tähän ei tule mitään kermoja. Näin. Sitten laitetaan sinne 1 kananmunaa. Laitetaan tosiaan taas lasin kautta. Hyvä. Vähän hajotetaan ja laitetaan tonne. Noin. Sitten sinne tulee vaniljasokeria ja 2 teelusikallista. Näin. Ja sokeria tulee puoli desiä. Mulla on tässä puolen desin mitta. Puoli desiä. Grammaa sen takia rahkaa, koska mä en laita siis tähän mitään kerroja. Mä teen ihan perinteistä rahkatäytettä, niin riittää noihin 12 pullaan. Ja jos ei riitä, niin sitten tehdään lisää. Sitten sitruunankuorta. Mulla on tässä näin tää sitruuna, mistä mä oon jo edellisen ruokaan laittanut, niin tää on puhas sitruuna. On hyvin sen
Sitä on noin teelusikallisen verran. Niin laitetaan se tänne. Puolikkaan sitruunan kuoria. Ja voihan laittaa aivan hyvin lisää. Sitruuna on hyvä, itse ainakin tykkään. Sitä voi laittaa. Kaikkihan siitä ei tykkää. Sitten laitetaan sitruunasta mehua. Otetaan tästä puolikas. Näin. Semmonen ainakin ruokalusikallinen, jollei 2. Varmaan laitan 2. Sitten mä maistan vielä, että siinä on tarpeeksi makeutta myös lopuksi. No niin. Eli siemenet jäi tänne. Mä otan tämän tästä nyt pois. Ja mä laitan vielä tämän siiville läpi. Niin ei ole pakko, ei täällä kyllä paljon mitään ole. Niin ruokalusikallinen laitetaan aluksi. Kyllä sinne aina vähän jää mutta ei sekään kyllä haittaa täällä. Näin. Nyt siellä on onpas hyvä, ihana sitruunaista. Mä laitan tähän vielä toisen ruokalusikallisen sitruunan. Ai että nyt on hyvä. On hyvä. Näin. Voisin laittaa vielä 1 teelusikallisen vaniljasokeria. Tulee todella hyviä. Sitruunaista ja vaniljaista. Ai, nyt on hyvä. Ja jos haluaa, niin sittenhän sinne voi laittaa sokeriakin lisää, mutta mä laitoin nyt vaan tän 0,5 desiä sokeria sinne. Hyvä. Sitten otetaan pullat kohta kohoamasta pois ja niin täytetään. Ei ole kyllä kunnolla kohonnut nämä pullat. Siis mulla oli päiväys mennyt vanhaksi hiivasta. Ja mä ajattelin, että toimiikohan se enää. Se ensimmäisen nostatuksen toimi oikein hyvin. Mutta nyt ei ole kyllä kauhean hyvin kohonnut. Että näin voi käydä. Ja eikä kannata käyttää hiivaa, jos siitä on päiväys mennyt pois. Se ei enää tehoa, mutta katsotaan mitä näistä tulee. Nyt sitten painellaan noi kolot noihin tuommoisella lasitölkillä ja sitten laitetaan täyte. Jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu. Katsotaan, näinkin voi käydä. Ensimmäistä kertaa kävi mulle näin. Mulla on vähän jauhoja tässä ja sitten mulla on tämmönen aika leveä pohjainen lasipurkki. Niin painetaan. Ja niin kuin huomaa, niin tää leviää tosi paljon.
kannattaa kastaa aina täällä rauhassa. Ainakin ilmakuplia on hirveästi tuolla. Näissähän on ilmakuplia kuin pizzataikinassa. No. Tällaisia. Sitten laitetaan täyte. Uuni on tosiaan nyt lämpenemässä. Mä laitan ensiksi tämän 2 ruokalusikallista jokaiseen. Just sopivasti riitti tämä täyte näille. Mä oon aina laittanut sen 300 grammaa. Näin. Ei ne mitään kauneuskilpailun voittokortteja nyt ole, mutta saa nähdä, onnistuuko. Niin, ja sitten nämä täytyy vielä voidella. No niin, sitten vielä voidellaan nämä reunat. Uuni toiseksi alimmaiselle tasolle 200 astetta ja varmaan semmoinen 15 minuuttia. Tuolla ne näyttää kohoavan ihan hyvin tuolla uunissa ja näyttää tulevan ihan hyvän näköisiä. Hätää ei ole ainakaan vielä tässä vaiheessa paha. No niin, nyt nämä on ollut täällä uunissa 14 minuuttia. Otetaan pois. No niin. Hyvän näköisiä ovat. Isoja kuin mitkä. Laitetaan sitten tuo toinen pelti uuniin. 14 minuuttia oli uunissa ja hyvä väri on. No niin, nyt on toinenkin pelti uunista ulos ja kyllä nämä on ihan täydellisiä mun mielestä. Just tämmöisiä matalia. Ehkä se oli pelastus, että ne ei turvonnut
oikein pyöreäksi, korkeaksi, koska näistä on tarkoitus tulla tämmöisiä matalia ja just tällä, että tämä täyte menee tänne reunoille. Ihan on samannäköisiä, mitä on aiempikin tehnyt. Ja tosiaan tässä videoalussahan mulla on siis se pullataikinan teko-ohje, jonka mä liitin nyt tähän aikaisemmista pullan teko, koska saman taikinan tein. En viittinyt sitä uudestaan kuvata. Mutta tähän taikinaan nyt, kun mä tein nämä, niin mä käytin sitä Lidlin hiivaa. Mutta ihan hyvinhän tämä ainakin onnistui näin. Oliko nämä sitten niin isoja nyt nämä pullat, että se ei jaksanut kohota oikein semmoiseksi isoksi? No onneksi tein tällaisia piirakan mallisia näistä. Kohta maistellaan. No niin, nyt on sitruunarahkapullat valmiina ja mä oon kyllä tyytyväinen, vaikka aluksi vaikutti siltä, että kun ne ei noussut, niin että tuli katastrofi, mutta ei tästä tullutkaan. Nämähän on tosi muhkeita. Siis nämä on ihanan pehmeitä. Aivan ihania. Ja tiedän, että nämä on hyviä. Mä en rupea nyt näitä tässä maistelemaan, koska mä tiedän, että nämä on hyviä. Tää rahkatäyte ynnä muuta, että hyviä näistä kyllä tuli sitten kuitenkin. Mutta mä olen tyytyväinen tähän. Tehkää ihmeessä. Kuvausosioon laitan taas sitten niin nämä kaikki ainekset, mutta kyllähän ne näkyy myös tästä videostakin. Ja tosiaan tämä pullataikina ohje, niin kun mä aina teen sillä samalla pohjalla, mihin ei tule siis kananmunaa eikä ollenkaan maitoa. Se on munaton ja maidoton taikina ja mä oon tykännyt ja tää on kivaa. Tää on ihanan pehmeä ja tää on tosi maukasta tää pulla. Tämmöstä tänään. Kommentoi ihmeessä. Appelsiinista tulee myös erittäin hyvää. Kommentoi, aiotko tehdä ja ootko tehnyt ja mielipiteitä ja ota mielellään vastaan ja hypetä jos haluat videoa ja peukuta ilman muuta. Moikka!